Robert Leino yrittää nyt nopeasti päästä iskemään Kakkoon painia, mutta Kakko vain pysyy kiekossa ja tulee väkisin keskikaistalle paluukiekko ja Kakko iskee kiekon vielä reppuun. Huikea suoritus nuorelta Kakolta ja sitten räjähtelee perään. Ja vielä kun HPK lähtee haastamaan tämän maalin, Jari Levonen toimitsijoiden aitioon. Antti Pennanen haastaa. Nyt tutkitaan, onko maalivahdin häirintää tässä tilanteessa. Palve käy siellä, tässä kattokamera. Palve käy siellä omaa taistelua maali edustalla. Ei maalia! Antti Pennasen haasto onnistuu! Ei maalia! Maalivahdin häirintä kysymyksessä. Ja Pennanen tuulettaa. Tämä matsi säilyy 1-0 lukemissa. Uudestaan kulmasta ottaa Kaapo Kakko kiekoon. Kovin ottein iskee Miro Karjalainen, parimetrinen pakkijärkäinen kiinni, mutta taas tulee Kaapo Kakko väkisin maalin eteen. Ja siellä survotaan, mutta ohi maalista menee kiekko. Teemu Turusen vastahyökkäys. Tässä Kaapo Kakko vielä sen edeltävän tilanteen jäljiltä. TPS:lle myös rangaistus Santeri Lukalle. Tässä jälleen kerran Kaapo Kakko runnoo sinne maalille ja ei se paljon sieltä mene maalista. Miro Karjalainen työntää Kakko sinne kovaa päin maalia ja sitten Kakko ei mennä päästä sieltä oikein mihinkään. Pase Palven nimenomaan väliin. Ja sitten oikeasta laidasta Jack Puris. Vahva taklaus tulee Markus Niemeläiseltä, mihin Puris sitten on Kaapo Kakko ja tekee maalin! Kaapo Kakko kääntää tämän pelin asetelmat. Ja nyt Kaapo Kakon tekemä pudotuspelimaali jo hyväksytään. Ja jäätävä tuuletus perään Kaapo Kakolta. Palve voittaa aloituksen, Aleksi Salonen. Sitten Kakko ottaa kädellä kiekko itselle haltuun ja Ilkka Heikkinen pommittaa ja paluukiekko ja Palve pistää kiekon maaliin! TPS nousee 3-2 kun peliaikaa kolmannesta erästä 5.51 jäljellä. Sieltä kultakypärä Oula Palve pääsee siirtämään paluukiekko sisään. Ilkka Heikkinen viivaltaa, raju maskimaali edustalla Puriksen tekemällä kun Kakko ampuu maalin! Kakko ampuu illan toisen maalissa ja lukemat 3-4 ja 42 sekuntia jäljellä. Kakkokin vilkaisee taululle, että 42 sekuntia armon aikaa jäljellä. Sitten mennään taas ja maalivahti pois ja Kakko tulee alueelle. Laatikainen puolustaa, siellä se pelattavana on.